Kyllänen. Ole hyvä, Pirjo. Kiitoksia. Arvoisat kuulijat, mitä on sosiaalinen oikeudenmukaisuus? Se on sitä, että samanlaisia tapauksia on aina kohdeltava samalla tavalla. Mutta mitä tämä sitten tarkoittaa? Onko työttömänä eläminen syrjäseudulla sama asia kuin työttömänä eläminen kasvukeskuksessa? Niinpä perusajatus siitä, että samanlaisia on kohdeltava samalla tavalla, ei kerro meille kovinkaan paljoa siitä, mitä oikea ja todellinen sosiaalinen oikeudenmukaisuus on. Oikeudenmukaisuutta voidaan jakaa ja suorittaa erilaisista näkökulmista käsin. Voidaan katsoa, että jaon perusteena tulee olla tasa-arvo. Toisaalta voidaan katsoa, että jaon perusteena on ajatus siitä, että kullekin ansionsa mukaan tai vastaavasti jokaiselle tarpeensa mukaan. Esimerkiksi niin, että vajaakuntoista on tuettava enemmän kuin tervettä. Katson tässä siis oikeudenmukaisuutta sosiaalisen aspektin näkökulmasta. Sosiaalinen oikeudenmukaisuus tarkastelee yhteiskunnan perusinstituutioiden käytöstä. Ja minun ajattelussani sosiaalinen oikeudenmukaisuus on laajasti liitoksissa ihmisen, yksilön, yhteisön ja yhteiskunnan hyvinvointiin. Hyvinvointi on tietenkin laajempi käsite kuin materiaalinen tai aineellinen hyvinvointi. Otan ajatteluni tausta-aspektiksi yhteiskuntafilosofi John Rawlsin oikeudenmukaisuusteorian, jonka periaatteet ovat, että jokaisella ihmisellä on oltava yhtäläinen oikeus laajimpaan mahdolliseen yhtäläisten perusvapauksien kokonaisjärjestelmään, joka on yhdistettävissä jokaista toista koskevaan samanlaiseen vapauden järjestelmään. Toisin sanoen, jokaisen ihmisen on saatava suurin mahdollinen hyvinvointi, joka on toteutettavissa niin, ettei se loukkaa muita, ja muilla on siihen samanlainen ja yhtäläinen mahdollisuus. Toisaalta Rawlsin oikeudenmukaisuusteoria perustuu siihen, että sosiaaliset ja taloudelliset eriarvoisuudet on järjestettävä niin, että ne toisaalta liittyvät virkoihin ja asemiin, jotka ovat kaikille avoimia, mahdollisuuksien reilun yhtäläisyyden ehdolla. Ja että nämä eriarvoisuudet tuottavat huonoimmassa asemassa oleville suurimman mahdollisen hyödyn. Minun ajattelussani tämä rawlsilainen sosiaalinen oikeudenmukaisuus on toteutettavissa sosiaalipoliitikko Gösta Esping Andersenin hyvinvointivaltion mallinnuksessa, jossa kuvataan sitä, miten sosiaalidemokraattisen regiimin, toisin sanoen pohjoismaisen hyvinvointivaltiomallin mukaista yhteiskunnan kehityksen tilaa. Hyvinvointivaltio on yhteiskunnan kehityksen tila, jossa julkinen valta, siis valtio ja kunnat, ovat ottaneet vastuuta yksilön hyvinvoinnista elämän riskitilanteissa. Riskitilanteita voivat olla sairaus, ikä, sukupuoli, etninen tausta, muutamia mainitakseni. Tämä tarkoittaa siis sitä, että yhteiskunnan on tulonsiirroilla ja palveluilla pidettävä huoli heikommassa asemassa olevista. Tämähän liittyy suoraan Rawlsin teorian kakkoskohtaan, jossa ollaan sitä mieltä, että sosiaaliset ja taloudelliset eriarvoisuudet on järjestettävä niin, että ne tuottavat huonoimmassa asemissa oleville suurimman mahdollisen hyödyn. Sosiaalidemokraattisessa hyvinvointivaltiossa eriarvoisuutta tulee tasoittaa niin sanotulla Robin Hood-menetelmällä. Rikkailta köyhille, miehiltä naisille, terveiltä sairaille, työssäkäyviltä työttömille ja alueellisesti keskuksista periferiaan. Tähän listaan toki voisi lisätä, että esimerkiksi työssäkäyviltä kantasuomalaisilta työttömille turvapaikanhakijoille. Pohjoismaisen hyvinvointivaltion toteutumisen edellytyksellä on ollut täystyöllisyys ja sitä kautta kerätyt verovarat, jolla tämä kaikki rahoitetaan.
Rahoituksen näkökulmasta on pidettävä mielessä, että talouspolitiikka on politiikkaa siinä, missä mikä tahansa muukin politiikan lohko. Eli siinä tehdään aina valintoja, arvovalintoja sen suhteen, miten resursseja jaetaan. Talous ei ole itsenäinen toiminta, vaikka markkinat hyvin usein säikähtävätkin, milloin mitäkin, hurrikaania tai terrori-iskua. Tulot ja menot on saatava balanssiin. Verotusta on esimerkiksi mahdollisuus toteuttaa progressiivisesti. Tämän voisi joku meistä käydä vaikkapa Sipilän hallitukselle kertomassa. Myös se, miten nykyinen verosta koottava potti jaetaan, on aina poliittinen valintakysymys. Miten paljon kulutamme yritystukiin ja kuinka paljon sosiaalipolitiikkaan ja yhteiskunnan marginaalissa elävien tulonsiirtoihin ja hyvinvointipalveluihin.